Huomenta. Muista jonkun ajattelijan puhuneen vetypommista ja ohjuksista. Muista jonkun ajattelijan puhuneen verkkojadalla, järven selällä tai merellä. Muista jonkun ajattelijan puhuneen. No, jos on huolestunut elämästä maapallolla, heti aloittaa kaikkialla maailmassa se syntyvyyden säännöstely. Kehitys menee niin järkyttävällä tavalla vinoon. Varmaan ne on lähellä totuutta. Ja osa ihmisistä tietysti ei välitä, mutta kun ajattelekaan sitä ihmiskunnan kuin luonnon tulevaisuutta, vaan ajattelee seuraavaa viikonloppua ja seuraavaa lomamatkaa, eikä yhtään mitään muuta. Tästä 7 miljardista jonnekin mieluummin 7 miljoonaa. Mutta antaa se lykkäystä kuitenkin. Kehitys menee niin järkyttävällä tavalla vinoon. Varmaan ne on lähellä totuutta. Ihminen ei opi edes katastrofeista yhtään mitään. Se siihen tällä menolla ja tällä elämäntavalla ja näillä lukumäärillä, niin kyllähän se siihen menee ja siinä vaihtoehtoa enää näkyvissä. Lähden tekemään polttopuita ja keräämään apuja Johannesmaalla. Kyllähän tämä ihmistä ajattelee lajina ja niin kyllähän se on hirveän epäonnistunut. Huomenta. Niin, no se olisi tehtävissä, niin se olisi tämä syntyvyyden säännöstely, joka on tietysti hidas. Päästään 7 miljardista jonnekin mieluummin 7 miljoonaa. Kehitys menee niin järkyttävällä tavalla vinoon.